Tommi Mäkinen, kahden viikon päästä Monte Carlo MM-ralli aloittaa kauden 2018. Miltäs teillä Toyotalla näyttää? Nyt on Oit Tänak mukana, sitten on Jari-Matti ja Esa-Pekka siinä, niin millä mielin kauteen 2018? No ihan mukavilla mieli, että kyllä meillä on nyt Monte-valmistelut jo niin kuin tehtynä, että oltiin muutama 6 päivää oltiin ennen viikon verran vaan oltiin ennen joulua oltiin jo ajamassa testiä. Silloin oli hyvä lumiolosuhde ja aika paljon saatiin niin kuin kokemusta lumelta ja sellaista vähän sekaolosuhteista. Ja nyt oltiin vielä vuoden alusta oltiin sitten viikon verran ja sitten oli jo hivenen kuivempaa, että päästiin niin kuin asfalttiin ja muuta. Että siinä mielessä niin kuin ihan mukavasti mennyt jo niin kuin Monten valmistelu, että tiedetään, että päästy vähän niin kuin joka olosuhteessa ajamaan. Viime kaudella päästi jo voittojen makuun, vähän oli myös ailahtelevaa. Millä keinoin tästä kaudesta tulee sitten tasaisempi ja ehkä jopa menestyksekkäämpi? No, viime vuosina oli siinä mielessä, että kun me oltiin joka paikassa eka kertaa ja meillä ei ollut sitten sitä niin kuin mistä analysoida mitään ja tietoa, että nyt me ollaan kyllä siinä mielessä ollaan. Mä uskon, että me pystytään tekemään niin kuin selkeästi tasaisempaa työtä just sen takia, että kaikki tämä tieto on kerätty, tämä kokemus ja pystytään sitä hyödyntämään. Kiitos paljon. Kiitos.